surkea kappaleen jyrsintä. Kappaleen voi ottaa surkeamiin sillä lailla, että hakee sen suoraan kovalevyltä esimerkiksi vetämällä. Otetaan tuosta jyrsin kappale. Tässä on siis kappale. Verään se kovalevyllä. Anteeksi, kuva ruutuu. Kappale näkyy siinä. Voin ottaa aihion sille. Esimerkiksi tästä aihion. Näin. Nyt mulla on molemmat päällekkäin. Tää on polttoleikattu aihio. Se näkyy tuossa. Sanotaan, että materiaali, esimerkiksi alumiinia. No, se oli vähän hassu polttoleikkaus. Mä voin sanoa nollapisteet, se on esimerkiksi keskellä ja ylhäällä, niin nyt se on ainiin ja se olisi vielä aihio yläpinnassa. Noin. Ota ruustuki. Joku sopiva ruustukki. Esimerkiksi tämä. Ja sanotaan, että se on 10 milliä 12 ulkona toi kappale. Se on tämän näköinen. Otetaan kone. Pystykarane. Työkalukirjasto. Ja meillä on kone. Asetukset valmiina. Voidaan katsoa konetta. Se on siinä. Jyrsin kone. Lähettää kappaletta tekemään aihio. Voi varjostaa näitä. Tuossa on aihio. Siinä päällä on materiaalisivuilla. Etu- ja takare on ajettu. Seuraava vaihe mennä yksi välilehti ottaa piirteet tästä kappaleesta. Ota tuon stokki pois päältä. Sanotaan haetaan piirteet. Haen 2D-taskuja siitä. Tasoja. Siinä on breikkiä. Mä voin sanoa, että tässä on esimerkiksi korkeat seinät ja esimerkiksi 25 milliä pienemmät porat. Noin. Sä etsii, mitä se löytää. Se näki, että tuossa olisi taso, 3D-tasku, flätti, mä en tarvitse, läpireijät, flätti, en tarvitse, läpireijät. Jos kuvittelee, että esimerkiksi noi reijät jostain syystä olisi vaikka kierreikkiä, mä voin editoida, mä voin sanoa, että ne onkin kierreikkiä. Ja ne oli 10, niin mä sanotaan, että no esimerkiksi M12 reikä tap kierre, niin nyt sieltä tulee automaattisesti kierrereikä. Lähettää koneesta, se on machining. Mä voin koneesta ihan automaattisesti. Mä voin esimerkiksi sanoa, että tee molemmat rohinta ja viimeistely. Mihkä? Niin esimerkiksi toi taso tuossa. Tekee tasojyrsinnä. Samalla kaikki mitä tehdään tulee tähän historiapuuhun. Siinä näkee siellä nätti kaunis tasojyrsintä. Se on historiapuussa. Ruffingina mota sitten sen näkymistä pois. Se on siellä, mutta ei näy. Koneesta esimerkiksi toi, mä voin ajaa samalla automaattisesti tai mä voin tehdä käsin. Puoliautomaattisesti meidän työkalukirjastoon. Ota esimerkiksi täältä tappiterä vaikka 16 millisen. Valitsen, katso, että se on paikka 7 makasiinissa. Upsista, unohdin sanoa, että mennään työkalun vaihtoon, niin mennään työkalun vaihtoon, noin. Ja mä muutan tätä järjestystä sen verran, että mäpä tohon. Niin se meni työkalun vaihtoon, se otto ylhäällä, tuli terä. Sitten mä sanon, että mä rouhin solidia vastaan. Hajan waveformia, esimerkiksi 10 milli, anteeksi prosentti sivusuunnassa. Aihion nykyinen aihio, että mikä mulla on, se päivitti tuo aihio. Assosiatiivinen merittää nollaa. Ja tää olisi joku, kuis paksu tää nyt oliko, sanotaan vaikka 40-45 milli. Ja sanon ok, se kysyy mitä koneista on, niin mä voin poimia tämän 2D-taskus, näitä toi tossa.
ups, rajaviivat. Sinua olisi halunnut rajoittaa sitä. Ja täällä se tulee rointa. Noi, se on tossa. Lähtee, näkyy tuo rata, lähtee nätisti tota ajamaan. Jos mä haluan, niin mä voin editoida sitä, mutta okei, se on hyvä. Mä voin viimeistellä tämän joku samalla terällä tai toisella terällä. Niin esimerkiksi viimeistellä samalla terällä, mä sanon, että profile milliin. Viimeistelen ja tota, otetaan nyt esimerkiksi samalla lailla siinä pieni sivulastu, niin 25 milliä kerralla alaspäin. Ja sivusuunnassa voin sanoa, että ajan joustinsa 35% päällekkäin ok. Ja viimeistelen taaskin tämän tasku. Noin. Hupsist solidi. No, nyt se menee oikein, Matin. On viimeistelty. Haluan ajaa esimerkiksi reijät, mä voin sanoa koneista, rouhilta viimeistely, mitä, niin täältä nämä molemmat reikäpiiriryhmät. Ja se tekee. Noin. Olipas pieni. Ja nyt sanotaan tuolla, että mennään työkalun vaihtoon tuosta. Niin, simuloidaan, mitä tehtiin. Tässä näkyy edelleenkin siis koko kone. Ja vauhti kaasupaneella liikkeelle. Jyrsitään. Vai taisi taso jyrsintä. Sitten ajetaan auki tää tästä nätisti vapaa vähän kaasua. Vaihtaa hopsista vähän hirasta. Siinä tuli tota noin alkureijät. Ja siinäpä se kappale on valmis. Ja tota, paitsi päätyä Mati. Eli mä voin vieläkin mennä uudestaan työkalun vaihdossa ottaa työkalun. Ja otan jonkun 20 millisen enmillin. Sano, että se on käy kutonen. Mä voin mennä, että mä ajan profiilia. Valitsen solidit esimerkiksi. Assosiatiivinen koko syvyysjuttu. Ja tota, pannaan tonne 35. Ja näyttää esimerkiksi tämän. Ja ton pääry tuolta tehty se tekee radan siihen, se näkyy tässä. Tämä voi myös katsoa tota, kuvaruudussa niin opsista. Täällä ops, no. Kuvaruudussa niin tota, simulointina tässä kohtaa, että miten tämä menee. Ja pystyy pysäyttämään ajaa.
eteenpäin, takaisinpäin, näin poispäin. Kiitoksia. Oh, viimeinen asia. NC-koodi. Oops. Noin.